Oikein hyvää perjantai-päivää vaan kaikki katsojat. Tänään täällä Hakametsän jäähallissa pelataan liigakierroksen yksi kärkikamppailusta, kun kotijoukkue Tappara kohtaa idän ihmeen Lappeenrannan Saipan. Mennään seuraavaksi kuuntelemaan Tapparan laitahyökkäjän Kristian Kuusalan mietteet illanottelusta. Morjesta Kristian, aamu jäi takana. Miten putki liikkuu? No ihan hyvin liikkuu, että normaali aamureeni, rutiinit mentiin tossa ja hyvältä tuntui. Tosiaan viime pelissä tuli tappio Jokereille. Mihinkä tämän ottelun jälkeen on erityisesti kiinnitetty huomio harjoittelussa? No oikeastaan ihan jokaisena ensinnäkin siihen asenteeseen, että Helsingissä ei oltu valmiina pelaa missään vaiheessa peliä ja sitä asenteen kautta lähtee ja sitä ollaan niin kuin koitettu painottaa enemmänkin, että katsottiin videolta asioita mitä pitää parantaa, mutta enemmän se mentaalipuoli oli se juttu mitä lähdettiin parantamaan. Tänään tosiaan vastaan luistelee idän ihme Lappeenrannan Saipa. Millaista ottelua kovaa? No, tiukka peli Saipan tyyppi, semmoinen repii riistää ja raastaa, niin tulee kova kamppailupeli. Ei varmaan mikään maalijuhla kyllä, että pitää olla tarkkana ja käyttää omat paikat hyödyksi. Olette varmasti skauttailu Saipan pelityyliä. Missä siellä on ne teidän iskun paikat? No varmaan sellainen niin kuin kiekonpito. Yleensäkin semmoinen, että he on hyvä vastaiskujoukkue, niin ei saa jättää kiekkoa keskialueelle, mutta niiden päässä, kun pystytään pitämään kiekkoa ja haastamaan, niin päästään maalille ja katsotaan. Tosiaan pelasit junnuaikoina paljon Tampereella Tapparassa. Sitten kiertelit eri liigajoukkoja, nyt takas paluu tänne Tampereelle. Miltä on paluu tuntunut? No kyllä se on kaikkea sitä, mitä odottinkin ja vähän enemmänkin. Että on ollut kyllä tyytyväinen, että on tullut tänne ja saanut tulla tänne. Ja oli se yhdenlainen silleen niin kuin unelmien täyttymys, että sai pelata Tapparassa ja pitää kantaa kirvesmerkkiä ylpeä. Mitenkä summaisit omaa tähän astista kauttasi? No ihan tyytyväinen on silleen omaan peliin, että tässä niin kuin muutaman vuoden aikana on saanut paljon tasaisuutta omaan pelaamiseen ja tälläkin kaudella ei ole hirveän monta semmoista tosi huonoa peliä tulee, että semmoinen normaali taso, perustaso itsellä on pysynyt korkealla ja muutama semmoinen huippupelikin nostanut joukkoon, että ihan tyytyväinen oma peli. Siellä terveiset paikalle saapuville faneille. No paljon kannustusta, se on tärkeetä ja se on meidän kuudes kenttäpelaaja, niin on mukava, tosi mukava pelata.